Moro vaan kaikille, se on On The Games täällä uuden videon parissa ja tässä videossa me pelataan Bravlia mun pikkuveljen kanssa. Tää tuli mun WhatsApp-kanavalla äänestettyksi, joten nyt on tää. Katsotaan minkälaisia pelejä tulee. Älkää myöskään ihmetelkö, että miksi mulla on tämä täällä. En todellakaan ostanut 8-bitin hypercharge. Mut joo, mennään nytten niin tohon ensimmäiseen peliin. Mikä se voisi olla? Nyt kun sä oot vieraana, niin sano. Okei. Menoksi. No? Minkä tyypin mä otan? Mä otan Cypher PK, jolla on low taper fade. Mä katon. Älä ota mitään 3 tonnia pokaalisia tyyppejä. Sä tiedät. No. Meillä on 500 pokaalin servut, mutta... No okei. Meillä on 7, mitä se on? No mulla on melkein 500 pokaalia 8-bitillä. Ja mä oon tällä hyvä. Voi elämä. Nää on kyllä hittaat. Onko sulla se Boots valovuosi? On. Okay. Okei, ensimmäinen peli alkaa. Jahas. Ei oo pahoja. Voi peruna. Ei oo pahoja. Nani. Meissä tonne oikealle. No mennään tässä. Käskystä. Älkääkä kysykö ikinä sitten mun niitä miksi mulla on tällaiset jutut. Täällä on Nani, täällä on Nanin tiimi. Tuolla. Mä en tajunnut, että siinä alla oli. Mä katsoin ainoastaan sitä Nanin tiimiä, niin mä en tajunnut, mitä oli mun takaa. Täällä on Nanin tiimi. Tuolla. Okei, laita nyt se sun superis sinne. Ui! Jaa, mä menen heti hyökkäämään. Koska mulla on invincibility. Mä sain se. Sä sait se hyvä! Ei! Ei! Yes! Lähet karkuun, älä ota niitä kubeja. Käskystä! Piu. Älä jää siihen, kun se torni. Oh. 3, 2, 1. Ne vasemmalta. Tai porassa vaan. Vää! Ei! Hei, se ei yhtään. Apua! 8-bit. Selkkaus. Let's go. GG. Buzz Lightyear tappoi mut. Eihän se tappoisi miten sen. Täällä on Siis Butsi on paha, kun se on vastassa. Se on vaan boteille. Joo. 10 sivua tehtäviä. 30 tehtävää mulla 8-bit. Ei kun 29 tehtävää samaan aikaan 8-bitille. Mitä tulee? 50 kolikkoa. Okei, mä näytän videon loppuun sitten profiilin. Kuitenkaan en näytä niin näitä ystäväkoodeja, joten... Näytä! No, itse asiassa voin näyttää, jos haluu. Mut mun ystäväkoodia mä en nyt halua Ei näyttää. mulla kuin 357 kaveria. Jaa. Mut siis mulla on oikeastaan nämä. Mä näytän nyt vaan nopeasti. Okei, mitä sitten? Okei. Vedetään se sun 8-bittiä, ota mikä tiedä se on. 2. Au. Mä en edes muista, miten mä sain tän. Se on Shelly yhdellä. 2 Venäjä. Hetkinen, Shelly millä? 11. Missä on mun Shelly? Mä en muista. Tuossa! Mä en Nyt on pakko myöntää, mä en muista. Mun pitää katsoa masterin nopea. Mä oon krediittejä ihan maailman. Mä en edes muista, mistä mä oon saanut ton jonkun merkin. Miten sulla on tuo merkki? En minä tiedä. Mä vaan muistan, että mä sain sen jostain.
Onko? Ei oo Pizza Planet vielä auki. Joo. Mä en edes muista. Mä muistan, että mä vaan sain sen jostain. Mennään seuraavaksi sitten rähinäpalloon. Hää? Puhu vähän kovempaa myös, koska niin videolle ei saata kuulla. Nää on helppo voitto, koska nää on Mortis yhdessä tiimissä. Ja se on vähän jostain. Joo, tossa on Mortis. Moi SpongeBob, Mortis. Mulla ei oo sitä, vaan sä. Sulla on niinku kaikki muut Mortikset, paitsi just toi yksi. Mä yritin parhaani tappaa ne. Hyvästi. Miten se hittas niin paljon? Sillä oli 4 kubbea. 4? Miten niin 4? No aika monta kubea. Hyvin meni silti matsi. Mä oon tää low taper poja. Olla vaan Tommi mukaan. Okei. Hei. Älä oikein. Joo. Otetaan nyt jo rähinäpallo. No kun mä pipin, silloin mulla 800 vokaalia. Elää ehkä. Otanko mä tätä harmonien? Arvo miksi? No. Mä voin mennä alussa superilla palloon. Vetää pallon vasemmalle tai oikealle käyttää superin. Sitten mä voin mennä sillä superilla. Mä vähän vasemmalle ja sitten teen maali. Okei. Käytän superin. Okei. Mä en kyllä ymmärtänyt mitään, mut okei. Oh. Koitetaan voittaa. Rip. Ota hetki. Crap. Ei, meillä on putsi Afkissa! Ei oo afkissa, ihan vähän. Se oli Afkissa. Miten se voi olla i? Ai Samperi. Toi rikoi. Joo, tästä tulee onnettu. GG. Miksi munkaan piti tulla pelaa, kun mulla on maine? No miksi sulla on se maine? No kreitti passi. Mä teen tähän... Laikien on ihan botti. Se on afkaa, se ei oo hyvää. Mä laitan pelleen mulle. Piäkkii se vaan pallo pois. En mä voi, koska nää käyttää gadgetin, johon mä läpi mä en pääse. Suora tiimin. Louteeko sai monen dropperilla oli 0. Joo. Tässä sille vähän pieni källi. Ai invata se sitten mä. Ei, hetki. Nää lihoilla on 70 pokaaleja, niin ihan. Vitsi, mä en voi mitenkään laittaa sille mitään bännejä. Voit sä reportoida sen? En. Okei, mennään seuraavaan matsiin. Mä reportoin. Mä en edes muista, mikä mun joukkue on. Pelataanko henkien sotia? Ei. Botti-isku. Kokeillaan. Mikä on botti? Tämä. Botti. Liikamuja. Nyt buts! Hei, se osaa liikkua. Jaahas. Heikkonen, se tulee tänne se botti. Mä sain sen. Mitä hittoa? Mä sain sen tuhottua, sä sait sen jutun. Kuolen! Vihut sai tollasen pisteen. Mä oon hakemassa tota osaa. Mä kuolen just. Apua. Mä kuolin. Rakoi jonkun ihmeellisen. Puts, auta! Se auttaa koko ajan. Ää! Minä siinä
Cypher, PK, Cypher. Tuo se. Mä oon dead. Mä oon 50 HP. Mä oon 60 HP. Mä nappaan tän ja juoksen karkkuun. Mä juoksen puskaa, että mä sain ton pisteen meille. Hyvä. Ne pisteet Yes. on nopeammin kuin aiemmin. Ei! Apua! Apua! Älä huuva. Sulla on hyperi. Onko? Niin onkin. Älä käytä hyperiä vielä. Otat sä En käytä. Don't touch my game. Jei. Buts, tule up. Ei, nää käyttää miinoina näitä näitä robotteja. Voitettiin. Mä en oo ikinä käyttänyt tota mun hyperiä. Imagine Cypher, PK, Seuraavaan matsiin. Ei saa yleisesti päästä tälle tuolla Masteri. Nice. Mennään, tässä on glitchi. Se on tyyppien glitch-tyyppi. Mä voin saada helppoa voittoja tässä. Okei. Eli sun pitää vaan mennä tonne oikealle tai vasempaan reunaan. Ja sitten sinä sun range yllä siihen holville. Mille holville? Siihen, mikä pitää tuhota. Aa! Se on samaa. Nice. Noin 2 semmoista. Nice. Mä menen tälle puolelle. Pääsä sinne. Miksi tos lukee seuraava ottelu? Koska tässä kerätään tommosia pisteitä. Muistatko mikä piiritys on, tai tiedätkö nää? Tiedän. Niin tää on vähän niinku piiritys. Mut nähtiin. Tuo sitä holvia vaan! En mä pääse! Mitä haittaa? En mä pääse kun ne lähetti demoneita. Lähettikö? Lähetti. Mistä nää tiedät sä? No, mä olin siellä niiden beissillä. Niin mieti. Rip. Otto. Mä kuolin. Näin. Mr. Games. Tää on aika vaikeeta. Äkä älä. Sitä verroita kyllä. Ei! Apua! Urretti rikkoo sitä. Mä menen vähän päälle niinku. Mä tuhosin siitä 12%. Ei ne sai 10 bottia. 11. On ne sai 11 Okei. bottia. Ne saadaan 1. On the games holville. Mä kuolin. Holville. Mä olen tulossa. Kuolin. Mä pommitan näitä minioneita. Näitä pommitettiin tässä. Run away. Run away. Apua! En voi auttaa. Hankki kiusaa. Arvaa mikä mä kiusaan. Ei kiusa kauan sua. No miten mä nyt sanoin? Mä oon menossa niiden beissille. Viimeinen ottelu, 5 sekuntia. Meillä on 1, niillä on 11. Jaa. Hei, mulla on hypercharge. Käytä se! Ei me hävittiin tästä. Käytä se! En mä tajunnu. En mä tajunnut, mä sanoin tuolla 5000 kertaa, että käytä. Ei mulla ollut hypersuperia. No ei siihen tarvii sitä superia. Ai niin. Hitsi. Arkade avautuu 9 minuuttia. Mikä arkade? Tuolla vasemmalla. Häh? Vasemmalla. Mä kato. Brawl Passissa on pikkusen. Melkein just Brawleri. Nice. Tehtävät. Jaa! Mennään seuraavaan matsiin.
tyrmäys. Oh Mulla no. on 35 teerinen tuo bändi. Okei. Mulla on sillä aintotti. Ei oo hätää. Kulta 3 leoni. Mä voitettaan. Are you sure about that? Yes, because we have huono. Se on siinä puskassa, mä näen se. Mä näin sen myös. No miksi se vämpii? Se oli 1 HP. Oliko? Nice. No tuo 30 piste. Vitsi, mun pitää liikkua, ettei tää peli heitä mua pihalle. No voi elämää. Ei! Saat sen! Ei! En mä saa! Mä veikkaan, että se ei kuulunut. Oh. Kun mä huusin. Hiljaa. Musta elippitille ja kuskin. Mä menen sisälle. Melkein. Lähti sisällä. Au! Ei se ois tappaa paskaa. Rilona sun ammo! Rilo! Yritin! Mä istun täällä. Tulee tuolta. Joo, me ollaan hävitty sille Leonilla superi ja se tulee. Joo, fuck. Joo, mä tiesin! Siis mitä tää meidän tiimi Leon tekee? Se on huono. 900 puhuttu damagea. Ei, mä painoin pois. On hyvä, koska se Leon on saanut pain. Otetaanko joku Rope Serkku mukaan? Ei hemmetti. 5v5. Okei. Voidaan yrittää. Mut elä ota niinku 1 levelistä Bravlelia. Mä oon tehnyt. Okei. Täällä on vaan vähän pokaaleja. Mulla ei oo. Mulla on vaan 416 poka. Ei! Jegetä chatti. Okei. Matsi. Miksi mä oon lähimpänä palloa? Apua. Etkä ole. Olen. Etkä ole. Mä oon ylin. Apua, ne targettaa mua. Syötiin sulle sen pallon ihme. Ei saa. Mä laitoin kasaan sen, mut poltettiin. Okei, hyvä, saatiin piste. Jouhouhou! Mä kuolin maalilla. Rip. Mä melkein kuolin. Mä menen puskien kautta, koska mä saan speed boostia siitä. Ruba raivoi, sakeli mä kuolin. Duba! Mä elän! Miten mä elän? Miksi mä elän? Siksi sä koitat elää. Mut poltettiin taas. Kai. Mut pommitettiin. Mitä me järkyttiin, että me poltettiin samalla? Mitä? No niinku, Miten sä voit olla? Sit Buzz Lightyear polttaa minua. Mä ammun lown. Low! Get over here! Low kuoli. Mä lähden. I'm out. Mä käytin mun hypercharge. Ei, mä just feilasin tän niin huonosti. Me voitettiin. Ei voitettukaan vielä. Mä oon puskassa kämppimässä. Lituraali, koska mä en osaa pelata. Buts on alhaalla. Sä tuolla. Tuolla on tuolla. Oh. Miksi mä menin keskelle kaikkea rähinää? Miksi mä käytin Miksi? Mut pommitettiin taas. Yes, GG.
Lensin pihalle jo tässä vaiheessa. Mä lensin pelistä pihalle. Niinku lituraali. Oikeesti. Okei. Mikä on peliluolo? Toi. Niin. Avautuu 19. Niin. Kokeillaanko flipperirähinä? Hetkinen, mikä tää flipperimappi on rähinä paljussa? Ei se oo yhtään flipperi. Hei, mennään jalokivikaappaukseen. No joo. Mikä on tämä mappi? Mä jään tänne meidän baseille. Mä voin ottaa. Miten se aksit lähti? Mä istun täällä. Mulla tätä. Muita osia. Okei, nice. Tervetuloa takaisin eloon. Okei. Tuolla on joku vetten päällä Jeesuksena. Ei mä lensin! Mä laitan nää kassaan täällä. Yritetään uudestaan. Jos me saadaan kulma, jompikumpi kulmista, niin sit se on OP, koska se on vaan hyvä. Kato, kun me pystytään kämppiä siellä mahdollisimman pitkään. Jos me saadaan joku kulma. Jätkä otti oikeesti shady. Okei, seuraava peli. Yes! Keskelle. Saan! Noin. Siellä on toinenkin shady. Mä kämpin täällä mahdollisimman pitkään. Timo. Oikeesti. Lentikö se jonnekin? Mä en edes tiedä mikä tuo on kaikki niinku nää junaa. Reit. Mulla on joten... Minä tiedän. No sä respawnat muun päälle kuitenkin. Elää lyömi. Onko siellä keskellä ketään? Mulla on 7. Mä tuun sinne. Mä meen! Edgar kuoli! Pora! Tuo seinä! Tuhka!
strategia nytten. Eli sä tapat kaikki, mä kämpin, sit mä tuun lopuksi tappaa kaikki. Voi elämä, me saatiin huono. Mä ammun nää. Ei oo totta, me saatiin 1 kube. Kukas pe? Sinne tulee Buzz Lightyear. Shadit tappaa toisiaan. Buzz Lightyear. Mä jouduin sinne hälytys. Mä kuolin. Edgar tulee. Elä keskelle. Vie mua. Vie johonkin tyhjään niistä. Kes sinne mut. Ei se edes pääse mun kimppuun. GG chatti! Piu! Hei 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 hei! Eläotahtia se shade. Mä sain pari tehtävää. Mä sain 4 tehtävää. Super rare. Oh! Mä sain pari. Mä saan melkein Rare. My magic's thicker than gumbo. No, GG chatti. Mulla ei oo puoliakaan oikeesti näistä brawlereista. Mulla ei oo oikeesti puoliakaan. Saatat Rikolan. Mä luulin, että se oli Rikolan. Jes, me saatiin tän 3 kupeella. Eli jos olet Shadea, sä olet superi. No. Mä jään tänne. Silvalio, me voitais puhua, miten teille meni joulut, koska, kiva mulla on 5 kupea nyt. Joo, eli siis, miten teillä meni joulut? Mulla meni ainakin ja myös mun pikkuveljellä. Oli jo koko, siis jouluaatto. Ei koko joulu, mutta jouluaatto. Ei vitsi, mun pitää liikkua vähän väliin. Hei, mä menen kauas tosta Shadeista, ettei se vahingossakaan näe mua. Mä käyn mutta se, kun se iskee seinällä. Ai saamari, joo, älä. Joo, en mene, se on GG. Ai Shade. Meidän on pakko kohta mennä. Shade, varos tulee seinän läpi. Oh. Jep. Player 1, get ready. Joo. Ja tässä vaiheessa kiitti just sulle, että katsoit tämän videon. Me nähdään seuraavissa videoissa ja se ois moro.